No niin, terve taas ja tervetuloa kanavalle. Että tänään meillä onkin tämmöinen jokseenkin mielenkiintoinen ja todella rikkaalla historialla varustettu kohe, että ollaan Pöykkölän kotiseutumuseon tämmöisellä pihapiirillä ja mulla on matkassa tässä niin tämän kotiseutuyhdistyksen johtokunnan jäsen, että joka kertoo mulle tai meille sitten semmoisia asioita, mistä meikäläisille ei välttämättä ole hajuakaan, ja sitten se, että jos me itse putua jutussa niin langalta, että niin lähdetäänpäs katsomaan. Ja tässä on niin kuin ensimmäisenä päärakennus. Eli tässähän on useita tämmöisiä rakennuksia pihapiirissä. Katsotaan nyt, tässä on tämmöinen niin sanottu puovirakennus. Tuonnempana on sitten navetta. Ja navetan yhteydessä siellä on sitten vähän, täällä on ollut bileet viime viikon loppuna ja joku on puottanut sinne omaisuutta ja siellä sitä haetaan, mutta että tämmöistä se on. Ja kierretään ensin tämä talo ulkopuolelta. Tämähän on empire-tyylinen rakennus, semmoinen hyvin rikas ulkonäöllisesti, ja mikäli mä nyt oikein luin, sain kotiläksyjä, kun kävin tässä aikaisemmin tässä tutustuun paikkaan, ja tulin siihen tulokseen, että tämä on noudattelee semmoista 1800-luvun alkupuolen tosiaan empire-tyyliä ja vaikutteita otettu sen aikaisista etelän kivitaloista, mutta että tämähän on puurakennus, hirsirakennus ja hieno sellainen. Elikkä mulle justi osoitettiin, että tästä näkee, niin tämä pääty kolmiokulma on semmoinen tyypillistä justiin sen aikakauden empire-rakennukselle. Ja sitten nämä ikkunan puitteet, puhumattakaan näistä nurkkalauotuksista, jotka on kyllä tämä ainakin minun silmään, en kieltäytyisi, jos tämmöisessä joutuisi asumaan. Tällä lailla. Tällähän on tällä alueella sitten on näitä tämmöisiä muitakin rakennuksia. Me niihin tutustutaan myöhemmin, mutta että todennäköisesti käy niin, että täällä on niin valtavasti kaikenlaista esineistöä ja näkemisen arvoista juttua, että ne ei niin kuin yhteen filmiin mahu. Me mennään nyt sillä lailla, että tehdään tästä päärakennuksesta ensin tarina ja sen lisäksi sitten käydään erillisissä filmeissä läpi näitä ulkorakennuksia. Miten on johtokunnan jäsen, haluatko sinä sanoa jotakin tähän? Haluan sanoa, hei vaan kaikille. Tämä on tosiaan ollut aikanaan Rovaniemen rikkain talo, Pöykkölä. Ja Pöykön suku on asunut tässä talossa yhtäjaksoisesti 200 vuotta. Mutta heidän jälkeensä täällä on ollut kyllä muitakin omistajia. Tämä päärakennus maalattiin pari vuotta sitten. Itse asiassa siihen meni 4 kesää ja se tehtiin ammattikoulun oppilaiden harjoitustyönä, ja se oli hyvin mieleinen työ heille, sekä opettajalle että heille oppilaille. Ja nyt voisimme katsoa vähän, mitä näkyy tuolla räystään alla. Maalauksen yhteydessä korjattiin kaikki rikkoutuneet ja lahonneet hirsikohdat, mutta räystään alla on 2 paikkaa, jossa on selkeästi puu aines niin kuin murtunut. Ja museovirasto kielsi niiden korjaamisen, koska ne on ilmatorjuntatykin jälkiä. Niin, eli onko tuo nyt sen jälkeen, mistä puhuttiin tuossa aikaisemmin, kun keskusteltiin, että saksalaiset on yrittänyt tämän rakennuksen tuhota, mutta se ei ole onnistunut? Silloin sota-aikana. Saksalaiset ovat asuneet tässä talossa ja tällä seudulla hyvinkin paljon ja laajasti täällä Pöykkölässä ja Pöyliönvaarassa. He eivät ole noita ampuneet, mutta... Tai en tiedä. Sitä ei oikein kukaan tiedä varmaksi. Mm-hmm. Tuolla on muuten pienimuotoinen tarina takana tuolla ikkunattomalla ikkunareijälläkin. Elikkä historiikista luin, että kun tämä on siis aikaisemminhan on
ollut sillä lailla, että annakas minä näytän teille ensin, että miltä se näyttää, niin tuollahan on joki taustalla. Ja tuota, joet on ollut ennen vanhaa niin tuota, pääkulkureittejä. Niin on haluttu, tuo, että tuota joelta päin näyttäisi tämä talo siltä, että se on niin kuin symmetrinen tuo ulkopuoli. Ja tuota, tuossa kun on takana, niin siinä on keittiö, niin, niin tuota, se olisi ollut pelkkä umpiseinä ja se olisi näyttänyt kuulemma kummalliselta. Itse asiassa sen takana on iso uuni. Seuraava okay. ikkuna on keittiön ikkuna. Aha, no niin. Siellä oli... on uuni, valtava muuri, että okay. siihen ei voi no niin, hyvä. Minua kannattaa aina korjata, kun me sanon jotakin hölmää. No niin. ja tuota niin, niin... Tällä lailla, että tuota, tässä on sitten tätä muuta pihapiiriä, tuolla rantasaunaa, useita aittoja ja tuota, sitten tuommoinen venehuone. Mutta niin kuin sanottu, noihin me tutustutaan sitten myöhemmin. Ja tuota. Niin tuota, katsotaan tästä päätöstä vielä tätä taloa, että tuota. Tämä on niin kuin järven tai tuo joenpuolimainen päätö on tämmöinen. Ja tuota, tuossahan on sitten tuo, se on paljon korkeampi tuo kivijalka tältä puolella ja siinä on vielä sitten tuonne talon alle on sisäänkäyntiluukku. Toki oli muuten mielenkiintoinen yksityiskohta tuo kuusi tuossa. Että tämä on tuota, niin silloin oli kyltti kyljessä, niin tuota, tämä on 60-luvun lopussa, oliko 67, niin istutettu tuohon, että voin kertoa senkin tarinan. Vuonna 1967 Suomen itsenäisyys täytti 50 vuotta ja silloin istutettiin kuusia ympäri Suomea ja niitä sanottiin kotikuusiksi. Ja tämä ei ole sen vanhempi kuin vuonna 1967 istutettu. Joo, mutta se täytyy sitä sanoa. Sitä ei edes metsänhoitaja, joka täällä vieraili, niin ei voinut uskoa, että tämä on niin nuori. Ja kyllä se kun katsoo tätä tuota, niin itse puuta, että kuinka se on iso kokoinen, niin pannaanpas tuosta vähän valoja, niin näyttää lukia sitten. Totta, tuosta nyt selvän saa tuosta kyltistä näin tuota, niin kameran välitykselläkin. Ja jos se ei saa, niin äskenhän siinä tuli kuitenkin selostettua. Että, mutta joo, kyllä, tämmönen. Ja tuolla viereisellä pellolla on tuommoinen pieni karsina. Ne pystypuut näkyy siellä kenties. Niin siellä on sitten vuonna 2017 istutettu kuusi, Suomi 106. Okei, ja no niin. Nämä kuuset ovat kaikki saman kuusen lapsia. Ja se alkuperäinen itsenäisyyden kuusi sijaitsee Helsingissä Kaivopuistossa. Ja siellä se seisoo edelleen. Kyllä, kyllä. No niin. Tuosta kivijalasta voisimme katsoa yhden mielenkiintoisen yksityiskohdan. Kivijalka oli tosiaan suurempi tai paksumpi täältä joen puolelta tulvivan joen vuoksi. Ja jos nyt katsomme tarkemmin tätä yhtä nurkkakiveä, niin täällä on kaiverrettu vuosiluku 1859. Ja siinä on merkki siinä kohdassa, mihin vesi nousi. Okei. Ja se oli silloin nimeltään, se tulva oli Saulin tulva. Ja Saulin tulva tulee sellaisesta isännästä, joka tuolla vähän ylävirrassa asuessaan sanoi, että kun minä kuolen ja minua viedään kirkkomaahan, eli tänne Rovaniemen kirkon viereen, niin veneen reunat kalisevat vaarojen kylkiin. Just. Eli hän ennusti, että tulee olemaan niin korkealla vesi, kun hän kuolee. Ja niin kävi, että Sauli kuoli ja hänet tuotiin tulvan aikana hautausmaalle. No niin, ja nyt on sitten tuota, niin tätä ulkopuolta katsottu. Niin pitäisiköhän meidän siirtyä tuonne sisätiloihin ja tuota, niin siellä meillä vasta onkin nähtävä, että tämä on tuota, niin hyvin mielenkiintoinen esineistö täällä sisällä. Tässä on tosiaan, niin kuin minä sanoin, niin, tai sanonko, mutta että kuitenkin joka tapauksessa näin on ollut, että tämän tuota, niin talon historia on semmoinen, että tämän pihapiiri itsessään on ollut asuttu. Tässä on ensimmäinen tila,
tai niin kuin oikeastaan ensimmäiset merkinnät tilan niin asujaimistosta jostakin 1500-luvun taitteesta. Ja nämä rakennukset, mitä tässä on, niin nämä on pääsääntöisesti rakennettu jälkeen 1843, koska silloin oli niin kuin iso palo tässä. Ja ne meni kaikki käytännössä melkein neljää oikeastaan mitähän tässä nyt oli, puovista pätkä. Ja sitten tuo nuo aitat on vissiin sitä vanhempia. Ne on alkuperäisiä, joo. Ja puovi on alkuperäinen ja päärakennus on uusi. Että sekin oli mielenkiintoinen tarina. Tämä oli tämä Tuomas Pöykkö, joka oli ollut silloin tämän talon isäntä. Niin ei ollut paikan päällä, kun oli kuullut, että talo on palannut. Se oli tullessa ostanut sitten tämän talon hirsivalmiina. Ja todennut, siinä tilanteessa oli ensimmäinen kysymys ollut tällä isännällä se, että paloiko vilja-aitat. Ja kun oli sanottu, että ei palannut, niin se oli tuumannut, että ei tässä sitten ole mitään hätää. Että kaikki muu oli melkein sitten mennytkin aika laillakin. Tämä oli ilmeisesti vielä sunnuntaipäivä oli joskus syyskuussa, että sen takia nämä mitä tässä on rakennettu, niin on sitten rakennettu parina seuraavana vuonna tämä päärakennus. Ja tuossa missä on tuo tyhjä paikka nytten, tuolla kohti, niin tuossa on ollut siellä joutseniakin lentelee. Niin tuossa on ollut sitten toinen asuinrakennus, mutta se on ennen sotia siirretty tuonne kaupungille ja sitten sodan yhtä aikana palannut maan tasalle, että siitä ei ole oikein mitään sen kummempaa käsitystä. Se siirrettiin 1900-luvun alussa kunnantaloksi siihen paikkaan, missä on tällä hetkellä Arctic Light Hotel, eli entinen kauppalan talo. No niin. Joo, ja sitten ainakin se historiikin mukaan sitä oli muokattu hyvin paljon sitä taloa, että siitä, mitä se oli ollut silloin alun perin. Tämä kuistihan on tietenkin sitten tämän näköinen sisältä, että lähdetään vaikka tästä liikkeelle. Ja tässä kuistissa on kahdet pariovet. Nämä toiset ovet on tässä sen vuoksi, että tässä on itse asiassa alun perin ollut kaksi sisäänkäyntiä. Ja mutta niin eikö sitä ole, kun tässä on talossa semmoinen historia, että sen jälkeen kun tämä on Pöykön suvulta jäänyt pois, niin tämä on ollut Kemijoki-yhtiö. Sitten Kemi-osakeyhtiön, anteeksi, no niin, metsäyhtiö, ei Kemijoki vaan Kemi-yhtiö. Joo, no niin, joo, mutta lähdetäänpä tästä nyt tästä sisäovesta tai niin kuin pirtien pääovesta liikkeelle. Ja tämäkin on tämmöinen vähän astetta erikoisempi, eli mikäs tämä nyt oli tyyliltään, barokkityyli? Kyllä, se on hyvin koristeellinen, raskastekoinen ovi, joka osoittaa myöskin, että talossa täytyy olla näyttävyyttä. Juuri näin. Että se on niin kuin oikeastaan vähän eroaa tuosta talon muusta linjasta, että kun sanotaan, että tämä talo on empire-tyyliä, niin tämä ovi on taas eri tyyliä. Että sisäpuoleltahan tämä nyt on sitten tämmöinen enämpi normaali peiliovi, mutta hieno siltikin. Ja mennäänpä tuonne sitten tuonne, onko tämä nyt pirtin puoli sitten virallisesti? Pirtti, kyllä. Niin, täälläkin on semmoinen systeemi, että tässä on alun perin ollut semmoinen, että tässä on ollut pirtin uuni on tuossa. Siellä täällä on esineistöä kaikenlaista seinillä sitten, mitä me ei nyt välttämättä itsekään kaikkia tunnista, mutta että joka tunnistaa, niin pankaa vaikka kommentteihin sitten, että mistä on kyse. Siinä on kenkiä kuivassa ja muurin vieressä ja kenkiorsi. Joo, ja tämä on ollut sitten semmoinen niin sanottu naisten puoli. Eli käytännössä tässä on ollut sen ajan ompelukoneita, rukkeja, kangaspuut. No kangaspuukki on muuten hienot. Yhdestä puusta tehty osat. Niin kaikki on samasta puusta. Yksi osa kerrallaan on aina yhdestä puun palasesta tehty. Niin. Joo. Ja oletettavasti hyvin vanha, kun katsoo noita kulumajälkiä, niin kuin
ja penkkiäkin, että kyllä siinä on istuttu kauan ja tehty eräskin matto, jos toinenkin tullut. Tässähän on näkyy tämmöinen, otetaanpas tuosta vähän tekstiäkin, niin saattaa tuota käsityksen, että mistä, ei tarvitse kaikkea selostaa, kun pääsette lukemaan oikein. Ja niin tällä lailla. Sitten on vanhaa pirtinpöytäkalustoa siinä. Tämä pirtinpöytä on tämän museon vanhin esine tai vanhin huonekalu. Ja se on 1700-luvulta Alaruokasen talosta. Rovaniemeläiset tietää, missä on Alaruokasen talo. Ihan keskellä kaupunkia juhlahuoneistona tänä päivänä. Ja sitten on tuo vanhoja museoaseita. Ja nuo on itse asiassa tarinanuissakin semmoinen, että nuohan on sitten nyt nykysääntöjen mukaan jouduttu dekoamaan nuokki. Eli tehty toimintakunnottomiksi, mutta että koristeinahan ne on vielä ihan täysin kelepoisia. Ja mikä on tuo laukuntarina? Se on metsästyslaukku, ei siinä sen kummempaa tarinaa. Monesti olen ihmetellyt, kun olen nähnyt vanhoja metsästyslaukkuja, että mikä tuon verkon tarina on tai tarkoitus. Ja sitten niissä roikkuu usein tuommoisia nauhoja, joissa on pieni rengas perässä. Että pannaanko niistä sitten sitä saalista roikkumaan? No todennäköisesti tuo on ajatus, että siihen saa pistettyä linnun roikkumaan. Sittenhän tuolla on ruutisarvia ja tuommoisia nassakoita ja muuta vastaavia. Ja tämä puoli taas sitten on ollut enämpi parempi, niin kuin sanovat, että miesten puoli. No tässä nurkassa ensin, jos vielä palataan hetkeksi tuohon nurkkaan, niin siellä on hartauskirjallisuutta ja myöskin sitten virsikannen. Ja sitten tuossa sivusta veittävän sängyn päällä on tuo erikoinen nukkumaloova, eli pielus tai päänaluspuu, koska oli hyvin tavallista, että tämmöisessä talossa nukuttiin lattialla. Joo. Ja tuolla näkyy soittovehkeitä. Virsikannel ja siellä on raamattuja ja virsikirjoja. Ja ikivanhoja avaimia, joita on löytynyt muun muassa tästä läheisen talon perunapellosta. Joo. Ja sitten tuossa on pienimuotoinen paikallishistoriatarina kanssa. Nimittäin tämä kävelykeppi ei ole ihan mikä tahansa kävelykeppi. Kaikki varmaan tunnistaa semmoisen kaverin kuin Nätti Jussi. Ja Nätti Jussi oli saanut tämän 60-vuotislahjaksi tämän hopeaväisen kävelykepin niin koristeeksi. Ja nyt se on täällä näytillä sitten. Et sillä lailla. Sitten täällä on kaikkia pientä tuohikonttia, naskalia, puristimia. Ja nämä on niin kuin nahkatyökaluja tässä nämä. Otetaanpa tuosta vielä tuosta kyltistä kuvaa, niin ei tarvitse kaikkea selostaa ja eikä nyt kaikkea edes tiedäkään. Mutta että. Sitten on tässä pöydällä, niin mulla valmiiksi tälläsin tuohon, kun käytiin tässä niin aikaisemmin, niin tämmöinen, oikeastaan tämä on niin kuin historiikki tästä koko talosta. Että tervetuloa Rovaniemen kotiseutumuseo Pöykkölään. Ja tässä niin me ei kauhean kauan empiä tätä juttua kohdallansa, mutta tästä näkee kyllä oikein hyvin, että niin minkälainen tämän talon historia on. Ja tämä on tosiaan 1605 Pöykkölä mainitaan Rovaniemen talonluettelossa. Ja sitten 1640 niin on Krister Erkin poika Bonelius niin tullut tilan isännäksi. Ja tämä on nyt ilmeisesti mennyt niin, ainakin se meistä koettiin sitä historiikista kovasti lukia, että tämä Bonelius niin on vaihtanut sukunimensä sitten Pöyköksi. Talon mukaan. Niin, aikojen saatossa se on näin käynyt. Ei ole suoraan Bonelius, vaan sen jälkeläinen. Mutta joka tapauksessa tämä on sen suvun hallussa ollut sitten hyvin pitkään. Siinä tilanteessa ja itse asiassa tämä Pöykkölän talo, niin tämä on antanut nimensä koko kaupungin osalle, että tämähän on Pöykkölän kaupungin osassa tämä rakennus ja sitä rataa. Tässä on sitten tämmöisiä puristimia, kaikenlaisia. Värkkihyllyssä säilytettiin miesten töissä tarvittavia työkaluja. Ja vasemmalla seinällä on tupakkilauta, jolla hienonnettiin kotona kasvatettua tupakkaa.
ja tuota, näin päin pois. Siinä on varmaan kaikki kerkiä lukia sitten tuon kyltin, ja jos ei, niin pysäyttäkää filmiksi aikaa, että kerkiätte katsoa. Minä pikkuhiljaa näitä kuvaan näitä vehkeitä, mitä tässä on sitten tuota, niin näytillä, niin pääsette käsitykseen, että millälaisilla vehkeillä sitä on ennen vanhaa töitä tehty. Ja on puristinta ja tuota, siellä on puutyövehkeitä, on talttoja ja pelejä ja rensseleitä ja höyliä useampia. Kulmamittaa, tuommoinen hieno saha sitten tuolla seinällä vähän ylempänä. Ja tämä on se tupakkilauta. Eli tällä on tuota, niin tosiaan niin järjestetty itselle piipputupakkia ja keuhkovika. Et sillä lailla. Ja sitten kirveitä on. No siinä on ensimmäisenä piilukirves, millä on muun muassa justiin hirsi töitä tehty. Että siinä on näköjään tuosta varrestakin, että se ei suinkaan ole suora, vaan pikkusen vino, niin ei lähde rystyisestä nahkapiilua seiniä. Ja sitten on tuommoista tavanomaisempaa kirvestä. Jaha, no niin, sitten jatketaan matkaa tuonne niin sanotun salin puolelle. Tästä eteisestä läpi ja tuota sitä rataa, että... Ja tosiaan tämä tähän voi tulla sitten itse kukainenkin tutustua, että tämä on, mitkä se nyt oli ne aukioloajat? Tiistaista sunnuntaihin 11.5, eli 17, mutta syyskuun loppuun asti vain, että sitten taas ensi kesänä avataan museo. Niin. Mutta tämä on tuota tosiaan semmoinen seikka, että jos vain vähänkään kiinnostaa, niin kannattaa tulla kyllä ja varata aikaa. Että tässä on kyllä niin kuin huomattava määrä kaiken näköistä semmoista esineistöä, joka tuota niin kuin tähänkään filmiin niin ei kerkiä kyllä varmaan kun murto osa tulla semmoista, mistä osaan ainakaan minä tässä kertoa sen kummemmin, että ei mene kyllä aika hukkaan, jos tulette katsomaan. Ja tuota tällä lailla. Seinällä on valokuvat Pöykön Matista ja Mikosta perheineen. Ja Matti ja Mikko olivat tämän tilan viimeiset isännät. Niin kuin äsken mainittiin, oli kaksi päärakennusta. Toinen heistä asui toisessa ja toinen asui tässä päärakennuksessa. Mutta näiden poikien aikana ja heidän jälkeensä tämä tila meni konkurssiin. Olivat vähän huonompia talonpitäjiä kuin isänsä. Joo, semmoista se tuota monesti on. Ja sitten tämä huone oli tuota niin emännän kamariksi merkitty. Tässähän on tarina semmoinen tässä kamarissa, että tuota niin näin, oliko se nyt näin, että näin Matin ja Mikon isä Tuomas, niin tuota asui loppuaikansa tässä huoneessa sitten vaimonsa kanssa. Syytinkiläisenä. Joo. Ja tuota. Seinät on erikoiset. Ne eivät ole suinkaan tapettia, vaan maalattu tai painettu sapluunalla. Ja tämä malli on alkuperäinen, löytyi 7 tapettikerroksen alta. Ja sen sapluunan sitten vanhan mallin mukaan teki kuuluisa taiteilija, valokuvaaja Matti Saanio. Joo. Tässähän on sitä sen aikakauden esineistöä. Kuinka paljon näistä esineistä on vielä sen vanhan Pöykön jälkeen, niin kuin aikaisia esineitä? Tuo ainakin näyttää tuo kello sen historiikin perusteella, että tuo voisi olla. En osaa ihan tarkkaan sanoa. Museolla on 5000 esinettä suurin piirtein. Joo. Ei muuten, mutta pisti silmään, kun siinä historiikissa mainittiin tuota niin mainittiin tuo juuri tuo kello, että niin tuota kotelaimaton kello, joka oli tuota tosiaan semmoinen, että siinä oli niin kuin tuokin on, että se on niin kuin, että siinä ei ole mitään erikseen enää ulkokuoria. Ja tuota niin mennäänpäs sitten tänne näin, että tuota niin täällä on sitten tätä samaa aikakauden esineistöä, pois lukien tämä pöytäsysteemi, mutta että hyvin se istuu tuokin tuohon kuvioon. Tämä on niin sanottu sali, eli tuota semmoinen niin sanottu parempi olohuone tai pirtti tai miksi sitä nykyään voi puhutellakaan.
Sali oli sali ja sinne ei saanut tulla esimerkiksi lapset ja palkolliset. Siellä otettiin vastaan vain arvovieraita. Ja kuvassa näkyvä piippuhylly on myös merkki siitä, että talo on varakas. Isännät ja vieraat saattoivat tuprutella piippua. Kyllä. Sitten tietenkin mennään ajassa eteenpäin, että silloin kun tämä siirtyi Kemiyhtiölle, toista kertaa. Joo. Sen jälkeen tässä talossa asuu muun muassa tämmöinen kuuluisa henkilö kuin Hugo Richard Samperi. Ja tuosta mä nyt otan tuon kyltin esille, niin pääsette lukemaan, että ei tarvitse ihan kaikkea kertoa suoraan sanoa, mutta tässä niin kuin Samperin ajalta on tässä rakennuksessa vielä niin kuin esimerkiksi tuo takka on jätetty samaan asuun kuin oli hänen aikanaansa. Ja sitten sen lisäksi tämä huoneen katto on hänen ajoltaan sitten lakattu, tuommoinen paneelikatto. Että sillä lailla. Sitten oli sinä voit kertoa sen tuon hylkeennahkalaukun tarinan ja ennen kaikkea sen ihmisen tarinan, jolle kuului tuo laukku. Laukku kuului talonpoikaissäätyyn kuuluvalle säätyvaltiopäivien edustajalle Iisakki Hoikalle, joka oli muurolalainen henkilö 1800-luvun loppupuolella, eli aikuisuuttaan. Ja Iisakki Hoikka oli hyvin ponteva asioiden ajaja ja häntä saadaan kiittää muun muassa siitä, että meillä on Rovaniemellä sairaala ja meillä on rautatie. Ja Iisakki Hoikka oli henkilö, joka avasi ensimmäisen eduskunnan istunnon sen jälkeen, kun Suomi oli itsenäistynyt Venäjän vallan jälkeen. Okei, no niin. Joo, eli huomattavasti suurempi henkilö kuin mitä hänestä tiedetään niin kuin yleisesti, että kyllä tosiaan niin hänellä on Murlassa on niin kuin muisto tämmöinen, ei nyt patsas, mutta kivi ja siinä tietoja, mutta että saisi olla paljon enempikin kuuluisampi kuin mitä tällä hetkellä on, että olis kyllä. Ja tässä on tosiaan Ori Kirpusta tämmönen muistolaatta myöskin. Tästä meillä tulee kans seuraavassa jaksossa sitten tarina, että tämähän ei suinkaan, kun meillä menee tässä tuo jo puoli tuntia kohta täynnä, niin kaikkia tulee koko illan elokuvaa, jos me vetään kaikki samaan filmiin. Tuossa on muuten semmonen seikka, tuon minä vielä haluan teille näyttää tuon sohovan. Tämä sivusta vettävä sänky periaatteessa, mutta tämä on kyllä hienossa kunnossa, että siinä on ootrauksia ja kaikkia. Ja tuo pöytähän oli jonkun hetkinen, rovasti jälkeensä jättämättä. Kyllä, rovasti Arne Tuovisen, eli Tuovispapin omaisuutta, ja Tuovispappi oli kuuluisa rovaniemeläinen pappi. Mm. Vanhemmat ihmiset muistavat hänet kyllä. Niin, kyllä kyllä. Joo, mutta jatketaanpa eteenpäin ja seuraavana meillä on sitten tosiaan mennään tätä salia eteenpäin ja Tässä on meidän vanhin museoesine, ensimmäinen suomenkielinen raamattu vuodelta 1642. Ja kun ajattelee sitä aikaa, niin ei ole kulunut kuin rapiat 100 vuotta siitä, kun suomen kielin kirjoitettu muoto oli kehitetty, ja senhän teki Mikael Agricola. Ja hänellä oli se voimakas missio, että suomalaisten pitää ymmärtää, mitä Raamatussa lukee. Se pitää olla heidän omalla kielellään. Joo. Tämä on myös sellainen esine, että tämä on tosi hieno kyllä. Näitä on 3 kappaletta Rovaniemellä ja niitä on aikanaan ollut noin 1000 koko maassa ja nykyään noin 100 jäljellä. Joo, eli hyvin harvinaan.
Hyvin harvinainen ja arvokas. Ja sen vuoksi panssarilasin takana. Okei, okay. Sitten jatketaan jatketaan eteenpäin ja käydään tuossa kattoon ihan senkin takia, että kun tämä on kuitenkin tuo tilanne semmoinen, että kun näitä niin kuin vuokrataan näitä tiloja myöskin eteenpäin, eli juhlatilaisuuksiin ja tämmöisiin vastaaviin, niin käydään sitten tutustumaan, niin pääsette näkemään, nämä on niin kuin nykyaikaistettu näitä tiloja, mutta että tässä on keittiö ja sen takana sitten vanha maitohuone, josta on tehty leipomishuone. Että nämähän on sitten tietenkin jo nähnyt erinäköisiä tilanteita nämä, ja tämä ei niin kuin sillä lailla ole semmoinen, miten se nyt sanoisi. Onhan tässäkin kaikennäköistä pientä yksityiskohtaa, joka on niin kuin enempi parempi historiallisia, mutta että niin tuota... Ne ei ole museaalisessa asussa enää. Niin. Eikä museotiloina, vaan ne on... Mutta tosiaan, niin kuin sanottu, niin tässä on sitten leipomahuone. Ja sen verran voitaisiin palata vielä näihin seiniin, että tässä oli juttua, niin kuin tuossakin näkyy selkeästi tuossa seinässä vielä, niin piiluamisen jälki. Ja sitten niin kerropas vielä mulle se, että minkälaisella maalilla nämä seinät oli maalattu. Varsinkin tuossa pirtin puolella, niin se oli aika mielenkiintoinen se yhdistelmä. Maalista en osaa kertoa, mutta... Jos katsotaan näitä seiniä tarkemmin, niin hirren raot on häivytetty massalla, jossa on sontaa, ruisjauhoa ja sahajauhoa. No niin. Ja siellä on joitakin kohdista maali vähän rispaantunut, niin sieltä näkyykin sitä semmoista tummaa massaa. Joo, niin justiin. Maalatut seinät on kans varakkaan talon merkki. Kyllä, kyllä. No niin, sitten meillä on vielä jäljellä yläkerta. Ja yläkertahan on osittain rakentamaton, mutta ei ihan täysin. Elikkä kun mennään tästä rappuset ylös, niin täällä on ensinnäkin museoesineille varastotiloja. Tämä vinttihän ei ole ihan pieni, se on koko talon mittainen ja suhteellisen korkea, ainoa, että tosiaan tämä ei ole rakennettu. Ja täällä on sitten näitä, niin kuin tuossakin peittojen alla on toiset nuo kangaspuut, mutta ettei nyt aleta niitä sieltä purkaa esille. Katsotaan nyt vähän sinne suurin piirtein, että mitä meillä niin on täällä näytettävää teille. Että. Tässä on, niin kuin se jatkuu tänne, tämä tila. Ja täällä on lisää sitten kaikkia... museon esineistöä ja ehkä osittain rakennustarvetta ja muutakin semmoista. Mutta ihan filmin lyhentämiseksi, niin pannaan nyt takaisin ovi säppiin ja mennään sitten jatkaan tuonne toiseen suuntaan, koska siellä on jotakin mielenkiintoista sitten vielä nähtävää, että. Tässähän on sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin täällä on oman aikakautensa esineistöä, tai siis niin kuin vuosisadolta, niin kaiken näköistä pientä. Että tässä on semmoinen seikka, että museohan on saanut paljon kaiken näköistä pientä esineistöä lahjoituksena. Ja sitä rataa, ja osittain varmaan nuo rakennuksetkin, jotka tuolla pihalla on, niin ne on sitä varten. Tai sieltä sillä lailla tullut taloon. Ne, jotka ei ole niin kuin alkuperäistä kalustoa. Tämä on se huone, jolla on hyvinkin rikas historia. Eli kerropas mulle tästä Annikista mulle. No niin, tämä on Annikin kamari. Ja Annikki oli Kemi-yhtiön toisen suuren metsäpäällikön Jarl Sundqvistin, eli Sunkun puoliso. Ja hän oli Kruunin sukua Helsingistä. Ja hän oli hyvin lukenut ja sivistynyt henkilö. Hän oli monessa mukana
Hän oli kirjailija, hän kirjoitti satuja, jotka liittyvät Rovaniemeen. Ja hän kirjoitti niitä tässä kamarissa. Sen lisäksi hän oli äidinkielen opettaja, Lapin radion päällikkö. Hän oli Nukketeatterin äiti. Ja hän loppujen lopuksi jopa kuoli Rovaniemen kirjastossa kesken Nukketeatterin esityksen. Okei. 70-luvun alussa. Minä katsoin sitä historiikkaa, että vuonna 70 hän oli poistunut. Joo, juuri näin. Ja tosiaan niin on muuttanut nuorena emäntänä sitten taloon tämän sunkun matkassa. Ja siitäkin oli oma tarinansa sitten, joka käy täällä katsomassa nämä paikat itse, niin kannattaa se historiikki ostaa matkaan. Et ihan sillä ajatuksella, että siitä niin kuin selviää tämän talon historiaa, hyvin paljon muutakin paikallishistoriaa, että semmoista, jota ei niin kuin oikeastaan noin yleisessä tiedossa enää oikein nykyään olekaan. Et se olisi niin kuin varmaan ihan hyvä kaikille nähdä että miten täällä on oltu ja eletty. Ja tällä lailla, että nyt me sitten lähdetään, oikeastaan tämä päärakennus alkaa olla pikkuhiljaa on nähty, että mennään tuohon ulos ja pidetään pikku raati siinä ja sitten päätetään tämä jakso. Mutta tämähän ei tähän jää, että tarkoitus on sitten tehdä noista ulkorakennuksesta puovinavetta, sitten siellä on rantasauna ja venehuone, jotka nekin on varmasti todella mielenkiintoisia. Ja sitten siellä on myöskin tämmöinen erillinen iso venerakennus, jossa on tosiaan semmoinen, onko se nyt ollut sitten kirkkovene tai joksikin muuksi sanottu siihen aikaan? Mulla on lohipadon patovene. Okei, no niin. Mutta että iso kuitenkin 10-metrinen vene, että se me käydään kans katsomassa, mutta tosiaan niin kuin sanottu, niin menemään nyt tuohon ulos ja ihastellaan vielä kerran tätä taloa oikein kunnolla, että tämä on kyllä kerta kaikkiaan näkemisen arvoinen paikka. Ja jos kellä kiinnostaa, niin tuossa on aukioloajat. Ja ylempänä on sitten some-ihmisille, että pitäisi löytyä tosiaan tämä museo tuolta Facebookista ja sillä lailla. Että oikein on mielenkiintoinen homma. Ja seuraavaksi me varmaan lähdetään ihmettelemään, tuo puovirakennus on semmoinen, että siinä on asunto tuossa päässä. Täällähän asutaan koko ajan. Ja kioskia ja tämmöistä, että niihinhän me ei tietenkään mennä, mutta se, että noissa muissa osissa, niin siellä on sitten tosiaan kaiken näköistä mielenkiintoista. Mutta nyt mennään sillä ajatuksella, että tästä eteenpäin niin lähdetään sitten seuraavassa jaksossa. Että kiitoksia kaikille niille, jotka katsoivat tämän jakson. Ja tilatkahan kanava. Koitetaan tehdä kaikennäköistä pienempää ja isompaa vahinkoa siinä jutuyhteydessä sitten aina ja sillä lailla. Että ei muuta kuin kiitoksia kaikille niille, jotka jakson katsoa loppuun ja palataanpa sitten seuraavassa jaksossa ja tällä kertaa se tulee ihan varmasti. Kiitos!